juttu. Hans köyset pelkät koskaan. Paljon en minä kyllä pelkää. Ajattelin, että olet vahvampi. Se käänny. Mä olen vahvampi. Nyt tulee semmoisia koskaan. Semmoisia koskaan. Sakset. Sakset. Nä, tarttaako sakset? Mitä varten on tuossa kuljetuksen kuljetuksen sen takia ne kuljetuksen sitä ja sit kun sä laittaa tänne ja sitten se otetaan se taksia tuossa. Niin on hyvä, olet seisossa jossain. Ei muuta. Mutta hoitaa pojat koskemaan tekemään. Toi on kirkko tämä, että tulee siihen. Joo. Mitäs muuta siihen tulee? Se on oikein se suunta, että kaikki näkyy mitä pitää. Kuulitko se? Tää vito. Kuulitko se oikein suuntaan se? Just on tullut. Kysy sulta jotain. Mä olen totta kai. Mä olen totta. Tää laitetaan tuohon maahan sitten. Kuvaatko se kamera oikeaan suuntaan, että kaikki tarttuvat tulee kuvaan? Kuvaamaan sieltä. Okei. Okay. Ihan oikein suunta se kuvaa. Tässäkin muuten. Tää pilkot. Tää se kulla oikein. Se yhden litran vissipullo oikein. Yhden litran vissipullo on he. Yhden litran vissipullo. Joo. Se tyhjä. Ja kaada se vesi sinne, jossa on jäähty. Jos on jäähty, niin kaada se vesi. En ymmärrä. Kastelu koistelee. Onko se nyt? Mitä? Mitä? Ui tässä.
Oliko se jäätty? Tarpeeksi. Voit leikata kynnet, sulla pitää tulla pitkä kynnet. Voit tämä leikata kynnet, kun käy pesua. Oletko tänne muuta tähän systeemiin? Mihin se laitetaan parkittamaan? Tuohonko se vaan nostetaan? Kestää sitten tämän. Tässä kestää.
säästä. Kiertopa sitä helpottaa. Kiertopa, pyöritä sitä. Helpottaa kummasta. Saatko pyörittää sitä. Ja pyörittää paljon. Onko nyt hyvä? Ei helvettisesti. Eikö? Ja vähän alle tuohon päälle. Eikö nää kelpaa vaan? Sä pystyt tekemään reikiä, mutta ei reikiä. Ei kun sä teit täydellä siksi, että on koitaa sillä. Sä olet vaan. Laita sinne kato pattoa, kun sinä tulee. No, ulos kyllä. Tänne on sen takaa perätynä ihan, että mulla tulee sitä jopa kuolla. Sähköä oli. Oli aika. Sä oot kyllä ihan täällä. Nyt sinä taas katsopas. Ei voi olla sen tuon. On nyt kyllä vielä vähän ihan tuon. En oikein saa sen ihan päähän. Mä oon kokeillut. Mä oon sen nyt. Viheltä teet vielä yhä reikalta. Ei niin heitä siitä. On nyt hyvä. Saan vaan nopea tässä. Kiitos täällä. No, se on jo sitten tähän, niin tee johonkin tohon asti. Samaan asti. Johonkin tohon asti. Irro. Tohon asti. Mä voit tehdä, kun sä et anna mulle sitä. Aloita vaikka siitä taas päästä, niin sitten se alkaa tehdä. Mä voin tehdä sen. Mä teen keskellä. Mutta aina mä laitan sillä kukolalle toi isompi. Menee tuo. No kun on sakset mä nyt. Tämä on astetta. Se keskikohta on no katsotaan. Keskikohta on se on mä ymmärsin kyllä. Ymmärsin kyllä. No niin. Äiti. Mitkä hän huijaa sinne. Matias. Kyllä se kuvaa. Se voi editissä kuvaa. Editissä kuvaa. No niin. Jatketaan. Editti on sitä varten. Tuuksää näyttämään mihin kohtuut päästä. Minä pääsin tästä eteenpäin.
Mitä sä huijasit mua? Huijasit, mä sanoit, että sä et mukaan perehtyneen asiaan, sä ihan niinku vierpelko. Onko hyvä? Oli sama ongelma kuin Annalla, että se vaan luulee, ettei se osaa mitään. Joskus sillä on kerran sanottu jostain, niin sillä on sitten kuitenkin on opetellut. Jatketaan. Ja mä kohta suistin. Se on osaa. Älä aliarvo itse. Ei voi sanota kuin viisi tähteä. Viideshän on täys tähteä. Viisi on täydet pistettä. Jos sä luulit, että nyt jää nollan on huono, ja viisi on nyt parhain. Eli nyt jää jotain viisiä tätä. Viisi tähteä tarkoittaa, että on, se on täydet pistettä. Ei tää viisi, kautta viisi. Sitten täällä. Ei ihan tuohon keskelle, vaan tänne. Vaan tänne tavallaan luukkeen. Ja suorittuu itse kyllä. Anna olla vaan. Ja vaan kun ilmaa tulee sieltä pelkkä. Niin, jos tulee. Oikeesti. Kyllä mä kuulen. Ilma lähtee pois täältä. Anna olla silleen. Onks sulla vielä se talle? Onks sulla fiskä? On. Fiskä, onks sulla se? Onko? Mihin sä oot omas laittanut? Missä laitit sen? Tänne pöydälle, kun se talletaan. Mutta se toinen on. Jarrupistikö sinne? On se toinen. On täällä paketissa sisällä. Mä laitan ne tänne. Tuolla on ne kaksi. Toinen toi paketti. Mä laitan ne tuonne eteen. Sitten korkki. Noin. Nyt pitää laittaa sinne. Tuleeko sinne toinen vesi? No, mä laitan sit vaan kastelut. Tänne merkko. Tulee sille toinen on sitten se. Mikä se salatille siellä, että pitää löytää. Ai niin, yksi näiltä puuttuu vielä. Yksi näiltä puuttuu vielä. Ootas, mä katsotaan, mikä on tässä. Täällä. Ai niin, tänään.
5-7. Elikkä 5-7. Tää tulee vielä siirrinää tuonne. Joo. Siirrän. Pitää varmaan kahdestaan sit siirtää sen. Pitää kahden ihmisen nostaa sit. Että saa... Kahden ihmisen nostaa, et saa siirtää. Älä sitä pahvia hirveesti. Kataiti. Mä tuun just tässä. Kataiti, tässä on tuu posti. Joo, mä tulen sinne jo. Viisillä, 7. Se on hyvä siinä. Siinä on hyvä. No. Tää on hyvä. Tää on hyvä kortti. Neuvottele mun kanssa nyt. Mä tuon sinne. Tule sä eteen.
laittaa seuraava. Ei tarvitsehan tekevät, että se laittaa. Exciting.
siinä on liikaa vettä, se varmaan kuivahtaa se. Kuivahtaa se. Sitten siitä. Laitin ohita mukaan. Onko siellä laitettu jotain sinne muuta? Mä oon siellä. Mitäs siis tulee? Salatia. Salatia? Salatia. Millä alueella, missä kohtaa sä laitoit niitä? 25 metrin päälle pohjassa. Onko montako, montako istuu? 1, 2, 3, 4? No 4, 1, 2, 4. Joo joo. Salattaa sen se monta lähtöä. Tässä on hyvä. Tässä on hyvä. Joo joo. Tällä se on. Joo, ymmärrän kyllä. Siinä on ymmärrettävä. Tarkoitan tilanteessa. Tästä ottaa toinen kuulla. Toinen samanlainen kuulla. Eli mitä enää sä voisit käyttää? Mitäs sä pitäis tehdä? Samalla tavalla. Minne asti? Minne asti vaan sanoisin sitten tapahtuu? Samalla tavalla kuin toinen asti. Niin, että te pyöritellä, kun sinne laittaa. Saatko ylös tehty? Saatteko te vielä yhden kerros? Sitten toisen loppuun. Tää? Tämä on toinen käsi. Ei se tiisalta vielä riittänyt toiseen. Käy sanavesi. Käy. No kun monella on tullut oman kestäys näin. Voi polttaa valoja koko ajan. Ai jaa. Sä katsä laittaa joku semmonen... Automaattinen virran sammu. Ette tiennerä yhtään, kun mä sanon tämän valoja. Sitten joskus saattaa unohtua. Laittaa se automaattisesti. Se on tietysti, mutta se ei ole pitkä selvä.
Tuossa mä näin kohta pesulun. Täältä saapua. Ollaan. Mitä? Mitäs sinne tulee? Nyt me tehdään tällä, että mä siirrän tänne ja tänne kauemmas kuvaamaan. Tällä voi kääntää tätä vähän toiseen suuntaan, näin. Katsotaas näkyy sitä. Hyvä. Kasket haluaa tietynlaisia olosuhteita ja meillä on tossa tommonen este. Saako se saada sadevettä vai eikö sä saada sadevettä? No ei, se haittaa sinänsä se mitään, mutta se, että kun valo on, että se tarvii valoa. Sitten tyhmänä laitettu täällä. Sitä ottaa pois. Mikä? Vaan estää valoa tulee. No mikä? No tämä. Älä ole pois. Mä haluan valoa tänne kirjoittaa paljon. No niin. Mä valoisin kohta. Mä lähden suihkuun, tarvitset saapua tästä vai verran päätä itse? Aloitan kohta. Mitä lähtee suihkuun? Voisi käännetä toisinpäin. Salattelehti ei tarvitse niin paljon kuumaa pohdata, mutta toisaalta paljon. Siitä tulee vähän vettä tonne, mutta sä et. Arvo miksi? No. Siitä kuuluu tulla vettä, että liika lähtee pois, jos tää hukkuu niitä kuolee. Mm. Kasvit ei tykkää liian veden. Kasvit haluaa tiettyä lämpöltä. Tiettyjä vesiä, eikä tarkoita sitä, ei saa tulla niinku, ei halua liian märkiä, mutta ei myöskään liian niinku tota noin kuin. Mulla on asia sulle. Ja tämä minä katsoin netistä äsken. Niin. Ja sanottiin, että 7-8 on niinku kosteus täällä. Okay. Ja se ei saa olla alle 7,
5-7 keskitaso. Ei saa alle 5, mutta ei myöskään yli 7. Sä et nyt mulla on asia sulle. Mä juttelen sinulle. Niin, kun kohtaa, kun se ja minä ja märkä. Juttelen. Kyllä ne huomaa, mutta mä olen se asia sinulle. Tuota, ja. Meillä on tänään syntymäpäivät. Me pitää olla siirtyä pesulle. Kauan tämä operaatio kestää. Voinko mennä tehdä pesulle? Sinä voit mennä. On äitikin tehnyt näitä hommia. Äitikin sen. Ja sä osaat. Kyllä se on sitäkin, minä ennenkin tein, että osan tehdä myöhemmin. Voiko osan asioista? Niin myöhemmin ei laittu muuta laittaa muut, mihin on laittu, pitää laittaa, ettei ne kuivunut. No. Että niin kuin ne muuten kuivunut. Siinä sitä kuivunut. Ja onko tämä se kuivunut? Äiti. No kysy äiti. Kyllä mä äiti on yhdessä. Äiti on nyt paikalla. Mä en Puksäiti. Paikka näin. Mikäs vaihe nyt on? Mistä on? Tosti. Nyt mä en sitten katon tänne. No. Kauan ei voi olla tässä. Sitten ihan loputillaan jos. Mä oon laittanut. Katsotaan kymmenen. Mitä tuohon tulee? Laita se tuonne. Mikä siihen tulee? Siihen tulee 2. No puhelimet täällä. Missä? Tossa. Mistä on se? Mikä? Oi näin. Missä nyt on vaava? Rukalla jossa. Lehtisalaatti on. Menikö se jo? Se meni tuonne. Rukalla jossa. No otetaan se sitten. Laita tuohon pöydälle, että se on mennyt jo. Mitä? Kola. No mihin? Sitten on, onko se tuolla pussi? Kola on jossa.
Mitä sinä on tuossa? Onko se tollain pussi? On se pussi. Tilli. Mä voin laittaa sisään. Niin, mistä mä sen tiedän? Missähän täällä saa sitä varmasti? Voi voi. Eli miten sitä vaihdetaan? Joo, älä. No niin, haa, niin sen mitta on tässä. Mitta on. Mitta on. 10 syvyyteen, vai mitä? 15 senttiä, joka on sitä kuvia. Joo, se väli. Laita tämä ensin, se on tuolla. Tuosta tuohon alkuulukko. Tuohon alkuulukko. Laita ja siihen. Silloin, että... Oliko se näin? Ei silloin, että laitat tuohon yhden ja tuonne toisen. Mm-hmm. Sitten, tai pari voit ottaa tähän ja pari niin. Tähän. Joo. Sitten sen jälkeen peität sen. Sitten laitat toiseen. Sitten tuohon kohtaan. Joo. Sitten tulee yhtä sen neljä tai. Joo. Neljä semmoista kohtaa, mutta ei kun se on matalasti. Joo. Mutta mulla väli on mitä. Ja tätä mä käyn kun alkaa. Mitä on? Miten tuolla on reijät tuolla sormen? Se alkaa tosta. Mä sen 15 senttiä. Ei se mahu missä alat tuolla. Tää ottaa tästä. 15 senttiä tuossa. Tää ottaa tuohon. Tuohon johonkin on. Joo. Tuohon koloon. Äiti, kato. Nyt kun tää laitettiin, tää oli vähän enemmän vettä, koska kaupasta laitettiin. Ei vähän enemmän vettä tullut. Onks? Koska kaupasta laitettiin. Mutta siellä on vettä jäljellä, kuinka ei tee. Joo. Tää on siellä vettä. Joo.
Äiti. Ei, tähän leikkiä, niin toi on nyt laitettu. Mä laitan ne. Mitähän? Mut toinen sama laite. Laitanko? Niin kuin neljää kohtaa. Sitten katsotaan, mitä tää sanotaan. Mut mitäs sitten? Oota. Ja vittu, niin tässä on. Onks? Ota se. Eli tuo iso on sen. Tää on tämä uusi. Joo. Sekin pitää ottaa tänne. Joo. Tuossa tänne. Laita se tuohon. Voidaan sit katsoa niitä paikkoja. Ei kun eikö laita siihen perunat siihen, niin ei laita sitä siihen. Laita se tähän. Tuohon vielä. Oota, mä katon täältä. Mä olen kato. Merkannut kaikki. Oota hetki, mä laitan näitä. Oota hetki. Laita sen tekan tähän. Katsotaan. Mikä se on kuka? Vai mikä tuolla on nyt jäljellä? Joku tomaatti. Matias. Tää. Tässä on joku tomaatti jäljellä. Mitäs sille tehdään? Valitse aurinkoinen tai puolivarjoinen paikka myöhemmin rakenteikas ennakkoilmoitusta. Aurinkoinen tai puolivarjoinen. No, kasvaa aurinkoisessa ja puolivarjoisessa. Mut sillä on vähintään puolivarjoinen. Mä en tiedä, mihin tää toi on. Vähintään puolivarjoinen, et ei kokonaan. Mikä toi on? Mikä toi kannattaa? Sanoit. Ai siis tuomas amppeli toi tomaatti. Vai? Näin. Toi tomaatti amppeliin vai? Niin, mikä? No meillä nyt tähän sitä on amppeli. Se menee tota ylös sitten ruukus. Yhteen roikossa. No se sen mennään sit. Missä, no sit meillä, nyt me voidaan tehdä tää. Joo. Eli peruna, niinkö? Nyt se on kastanut tuo. En. No kastanut. Mä laitan nyt rukolaa, onko tää on tuo. Tää on rukola. Joo. Hyvä. No kyllä me sen muistetaan. En tiedä, että... Kato mua tässä. Kun näyttyy, niin se syö. Kun muistetaan. Kastuus. Mitä? No, onks sulla ohjetta tähän sitten? Rukola. Rukola on kasteltu. Mitäs tää tehdään? Hei, mä en paketin mitä tää tehdään. Nyt taito. No, kala te. Mä laitan, kuka on kirkki pohjaa? Eikö se vaan nostetaan tuot sitten? Tähän toki mä laitan. Joo, kasta. Tää on siihen tarkoitettu, että ne kasta. Tänne kastuu välit. Mä otin selville netistä. Joo, mut meidän tää nyt niitä nyt sökkiä. Meidän pitää saada nyt. Meillä ei oo multaa, kun on tyhjä, eikö niin? No. Mä laskin sen ja sit laskin korkeen. Tuolla sen. Toi tulee ne muille ruukkuun kastele toi. No mihin se peruna sit menee? No toi on se perunaruukku. Joo, mut siis multa. Häh? Tämä multa vaan. Niin siis mä laskin, että se riittää aina muille. Joo. Se on 40 litraa tänne. Ja kun me laitettiin 40 litraa suurin piirtein johonkin tähän. Puolet tästä. Miten noi kepukat? No puolet tästä on suurin piirtein. Ei. Joo, on vaan siis. Maikus litran tätä on. Onko se 20? En tiedä. Mitä se on kaksi? Niistä on aukassut sen tosta. Mä en ole sitä aukassut.
Mitä on pohjoisuutta? 13 litraa. Joo, okei, okay, 3. Mulla on 13 litraa tosta. Polosta jää. 13 litraa. Sitten menee niinku vähän alle kolmasosa. Elikkä? Et yli puolet jää. Kuinka paljon tulee? Olis se tästä keskeltä helppo ottaa. Siitä. Ettei se kato sit leviä, se ei ole kaikki. Mut mitäs siinä sanotaan sit? Se menee sillä, että täytät ensin vähän tänne muopatekkeen pohjalle. Sit laitetaan perunaita, laitetaan päälle muopaa. Sit taas laitetaan perunaa ja laitetaan päälle muopaa. Nyt sitä ei tee. Perunathan menee muovan sisään. Joo. Sitten on puolesta. Kasteltiinko tätä salattiin lehtiä? Näin. Joo. Mä tarvitsen sen salatille. Mitäs tuossa perunapussissa lukee? Mä vaan katson Suomi. Kanta pesä, jees, vaan kivaa. Ei nyt oikein riveiksi voi nyt laittaa tuossa, mutta kahden peräkkäisen perän. Tässä on ohje, tässä on ohje. Laitetaan tuolle, niin kuin mä sanoin. Näin. Siitä. Tuolla. Joo, ei sinne, ne vaan menee. Silloin ei laita. Mä saan vaan. Ota. Kun ruupu katsotaan, että on eri kuin maakaan. Joo, nyt se laitetaan, siihen tulee sitten reilusti päälle muuta. Se pitää olla siellä kunnolla mullan alla. Pitää olla siellä ihan kunnolla mullan alla, muuten se saa tätä valoa ja sitten tulee. Se on No, nyt laitetaan ne. Mä laitan nyt ne, että mä saan tuon mullan. No laita sit niin, sen tuossa menee paljon multaa sen päälle. Joo, oikein. Vittu, sehän on lämmin kun aurinko paistaa.
laitan yhden kerran. Mä laitan sillä lailla, että niinku, ei ihan vielä, että niinku neljä ympyrämaapiset ja yhden kesken. Ei varmaan. Laitatko sen uuden kerroksen? Siellä voi laittaa toisen kerroksen perunan. Joo. Tässä on ollut kuvassa. Et vain niin ihan lisää. Niin, nythän tuleva kuivas. Laita, se on ollut taas kuivas. Laita multaa vai? Laita vielä yksi peruna sinne. Tai yksi kerros, kaksi perunaa vielä. Tai mennäkö tällä? Yko. Siitä on 50. Sitä noin, sitten olisi kyllä lisää. Niin tulee. No, siinä. Vähän vielä. Tuolla lähellä. Vähän vielä. Vähän vielä. Vähän vielä. Vähän vielä. Vähän vielä. No, mä tuosta ihan hirveästi. Tämä on kestää vähän, kun se imeytyy. No hyvä, että tämä kostuu. Se varmaan näkee, kato hetken päästä, kun se on nimeltynyt kaikki. Näin hyviä tätä tehtyä. Mm-hmm. Ei tuolla tehtyä. Tuo on sitten, kun ne yritin tehtyä, niin sitten saa katsoa. Niin, niin se pitäisi mennä. Mitä mä laitan ne pullot tehtyä? Mihin tanssi? Mihin tanssi? Täällä on vielä vettä, mutta tuota mä laitan. Pulloa täytyy laittaa lisää vettä. Mitä? Pulloa täytyy täyttää se oikein. Pullo täyttää. No, mutta tarvitsetko nyt heti täyttää, kun se on? Se näet. Ai nyt heti vai? Mä tarkoitin sitä, että siis pulossa on eteen. Sehän tekee silloin, että nimeä se on, mitä se haluaa. Joo joo, niin. Joo. Joo, sitä se tarvitsee. Ihan vasiksi. Mä saan tulla jos sitten. Mä saan tulla sitten. Oletko tehty? Joo. Saat tulla sitten sen haluaa. Kuulitko? Mm-hmm. Kuulitko se? Joo.
tämän tehtävän kosteusvaurion 80. Aha. Tämän, no, oliko siinä se jakaja siinä välissä? Tämän kirsikkatomaatin tarve on taas 5-7. Missä nämä on menossa? Tämän kirsikkatomaatin tarve on 5-7. Ja tämän on 80 tällä lehtisalaatilla. Mitä varten nämä on? Ehkä näin tähän sitten, kun tämän naru. Okei. No, onks tulee näin siihen ja sitten laitan naru. Voisin laittaa tuonne sikseen. Kato. Että sitten kun se kasvaa, niin ne oksat laittaa. Joo. Kuikäli. No nyt ne ilman sieltä. Kun kasvaa, niin sitten ne oksat tulee. Ja se laitaa tämän. Tätä oksia sitten kurkeita. Ah niin, perro tulee vissiin tuohon. Tukee sitten niitä oksia kurkaa. Nämä. Joo. Tähän tulee naru näistä väliin, tulee naru näistä väliin kurkka. Ja niin mitä? Naru tulee tähän väliin. Joo. Tota. Nyt me jätetään ne amppelihommat. Se on illalle tai sitten. Kuulitse? Joo. Amppelihommat meidän pitää jättää, kun meillä ei. Joo. Nää kestää sen aikaa. Mä en tiedä, pitäisikö tuolla antaa vettä tuolle. Niin tää pitäis olla tämä peruna. Peruna. Se on peruna, missä? Tässä peruna on tarve. Mun pistää nää vähän varjoisen. Kastelu 3 kertaa viikosta. Eikä perunat syö kastelta, eikä? Oi, ota se. Perunalle ei ole vielä vettä. Sillä voi tehdä niitä reikiä. Eli lisää vettä. Nyt pitää korjata nää kamat pois sitten. Kuulet, että mä katon. Katon taas. Onks... Mihin tää tilli oli menossa? Se pussissa varmaan lukee. Pussissa varmaan lukee. Ai perunapussi, se on siellä vihreä, eikö se harmaa luota? Niin on varmaan lukee. Näin. Tässä on idätä 2-3 viikkoa kourallinen. No, mitä näitä on? Noin. Tuleeko tää mittari nyt sit vielä mihinkin? Täällä on yksi tämmönen. Tässä se on varmaan. Tässä on. Me nyt varmaan jätetään tässä läpi tätä. Aha, ei nyt vettä. Aktiiva. Vettä vähän ja sitten. Joo. Aloitetaan.
liipun nyt tuohon. Häh? Liipun nyt tuohon. Joo. Mä luin, että katoin tuolta ohjusta. Joo, sitähän voi sitten joskus siirrä. Katoin ohjusta, jos siirrä aurinko. Ei hitto. Tuossa on nyt sitä vettä, me menen hakemaan ne käsineet. Tai nyt kun sitä katsoo, niin sitä ei ole vähän. Alkaa ole siinä, tarvitseeko se enää vettä. Alkaa ei varmaan kannata laittaa ihan hirveesti niinku siis liikaa kanssa taloksi. Ei halu. Alko vielä vähän. Vielä vähän. Mä teen niin näin. No niin, ja sitten mä oon ohi sen pussiinkin. Nyt se riittää siinä. Nyt se on hyvä. Nyt se on hyvä. Nyt sinä keskityt. Siinä välissä nyt sinä voit. Kaikki on kymmenen välissä. Tuolla on yksi toi. Siellä on toi. Mä otan se sinne talteen. Tää on. Tää voi vielä tätä käyttää tätä. Tätä voi vielä käyttää. Joo. Joo, yksi on tuon ruukun sisällä, kun mä en tiedä. Nyt jätetään nää ja viedään sit huomen roskaan. Mä laitan vielä tuon kirjaan. Ani, niin, onks toi antteri? Se on huukku toi. Huukku toi, lila. Tänne kyrmät lopetan. Pitäis saada sen multa tänne. Tää multasäkki varmaan nostaa. Nosta sen tähän päälle. Se on valmis.